Haluatko voittaa television? Lähetä mielipiteesi Kolmosen ohjelmistosta meille ja olet mukana kilpailussa, jossa huhtikuun aikana 3.4. alkaen joka ilta joku voittaa television. Näin se käy. Kirjoita kannanottosi Kolmosen ohjelmistosta tai siitä, mitä haluaisit nähdä televisiostasi ja lähetä se meille osoitteella Katsoja Kilpa, Oy Kolmostelevisio AB, Ilmalankatu 2C, 00240, Helsinki. Liitä mukaan oma puhelinnumerosi. Jos käytät kirjettä, voit laittaa mukaan myös valokuvasi. Jokaisena iltana 3.4. alkaen arvotaan siihen mennessä vastanneiden keskuudesta joku, jolle soitamme sen illan aikana suorassa lähetyksessä ohjelmien välissä. Näin tavoitetulta henkilöltä, jonka valokuva voi esiintyä ruudussa, kysytään joku Kolmosen ohjelmistoon liittyvä kysymys. Esimerkiksi, kuka maailmankuulu kokki valmistaa ruokaa Kolmosella torstai-iltaisin? Mikäli kilpailija vastaa oikein, on hän voittanut television. Ja tämä toistuu jokaisena iltana huhtikuussa 3.4. alkaen. Kysymykset eivät tule olemaan liian vaikeita. Itse asiassa näin helpolla et harvoin televisiota voitakaan. Televisiot odottavat, tartu kynään. Terveisiä Kolmoselle.